tehdään tämmöinen voimisteluesitys. Siinä on Keravan voimistelijoiden Apollo-ryhmästä, joka on tämmöinen aikuisten kilpavoimisteluryhmä. Ja he kilpailevat 9 naisen voimin, mutta nyt on tilan puutteen takia, niin tässä on 4 mukana ja sitten heillä mukana yllätyksenä näissä esityksissä on Otto-niminen nuori herra, joka soittaa. Tämä on tehty siis Evakon laulu, tämä ohjelma, tämä on ollut tämän ryhmän viime syksyn välinevoimistelukilpailujen ohjelma, missä vaan et ottakaa nenälinä esiin, mutta Apollot, olkaa hyvät. Illalla kun äiti peitti mua nukkumaan, en aavistanut mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri, evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Meitä vastaan marssi nuoret Suomen soturit, heitä johti lapsen kasvuiset nuoret. Moni kulki silloin elämässään viime retkensä, päätä kohden vakana kuin aavistaisi hetkensä. Asemalla evakoita junan lastattiin, virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus, 5 pientä lasta sekä vielä kahvipannu. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä, mie pääsen pian siviiliin.